No niin me... Nääkin kuvaa videota. Niin. Okei, niin me tehdään tässä videossa temppui. Richard, sä oot tehnyt jo tempun videolla. No niin, nyt me. Tiedon vuoro. Eli mun sisko. En mä nyt tiedä. Hui! Nähdään sitten kun on mun vuoro. Temppu, mutta ei tullut Nyt on mun vuoro. Otetaan tätä. Ihan ok toi oli. Se on Richardin vuoro. Oottakaa. Voiko joku vielä kuvata? Tää on mun serkku ja tää on mun Kuvatkaa veli. mut kun me vedät tuossa selkäplätsiin. Oota, kuvaa. Vähän outoa. Varo. Ei. Niin. Tiedän, sun puhelin ei edes kuvaa. Nyt se kuvaa. Okei. Niin nyt on mun vuoro tehdä temppu. Joo, mä tein äskenkin temppu, mutta mä nyt näytän miltä se näyttää. Joo, ja tuolla on vähän musta silmä, älkää reagoiko siihen. Joo. Joku törmäs Joku tyttö törmäs siihen. Ihan sama kuka se oli. Mä otan vähän tänne päin. Älä... Jos osuttaa tonne! Ei se haittaa. Enemmän. Haittaa! Sun pitää osuttaa vähän niinku tänne. Tälleen. Oota. Se oli sit minä, älkää reagoiku tän äijän juttuun. Varo äijä! Juu, ja tylsä! Kipiri! Amma! Sigma! Mä käyn sut tohon! Yeah boy! Anna mun puhelin! No meillä on ihan hyvä trappatempuis. Sen missä sit kuvat mua. Joo. Nähdään taas kun on mun vuoro. Moi, tänään me tehdään YouTubesta. Mun veli tekee. Mun vuorotemppu tekee. Eikököhän mä voisin vetää? Mä kuvaan sua. Kuvas mua. Sisko. Mä voin näyttää mun temppu. Sosta tonne! Kinsalat! Ding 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 Otetaan ding! Din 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 din! Yeah! Mene pois eestä! Kuvaa nyt mun veli. Okei. Tää on mun veli ja tää on mun serkku. Kato! Yritä olla liikuttunut sitä. Ja mä nyt vedän välitin. Ihmetteleekö miksi täällä on korko? Siitä on jättä voisi jäädä. Mä en ole ihan hyvä voltis, kun mä en osaa ländää sitä. Mut ihan ok mä oon, eiks niin? Nähdään taas kun on mun vuoro. No Se vedettiin se kuvaukseen jostain syystä. Nähdään oikeasti mun vuoro tästä. Moi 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 moi! Moi, tänään me tehdään videoita mun serkku ja mun velin kanssa. Tää kuvaa! Mä nyt ehkä Miksi tää kuvaa? ja veli tässä, koska ne ei haluu. Okei, nyt on mun vuoro tehdä temppu. Uskallako me tehdä voltin puhelin kädessä? Toivotaan. Moi, mä teen nyt YouTube-videon. Älkää reagoiko, jos tää on joku huono. Laittakaa vaan tilaukset ja tykkäykset. Kibidi. Kiitos. Älkää nyt tulko eteen. En mene säkin reunaa. Mene reuna! Okei. Katsotaan mistä näyttää mun Huono video. Noin. Ei ihan sama mitä Nyt mä te vaan tiedätte miltä se näyttää mulla. Tässä on mun veli. Jos mä uskallan vetää tää sille. Menkää pois edestä, on mun vuoro temppu! Hiljaa, mä kuvaan. Niin. Mäkin kuvaan. Mene pois edestä. En mä osu edes. Sä oot siinä. Lämpis poppi. Okei. Nyt pitää vähän pelottaa puhelin kädessä. Hyvä voltti. Mut ennen olisi
Sitten on mun vuoro. Mä teen uudelleen. Pepuplä. Mä vedän vaan nyt simplen pepuplatsi. Mut silti. Ling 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 ling. Get out. Ling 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 ling. Boy. Koittaa uudelleen. Se on se kuvat sun naamaa edes temppeli. Mun takakamera on kuvaamassa nyt. Niin se näyttää mit... Mä luulen, että sä kuvat sun... Mä koitan vielä kerran. Okei, tältä se näyttäisi mulla. Kun mä katon alas. Boy. Oota. Ui. No. Nyt tiit. Kerran. Skibidi! Tilatkaa kanavaa ja laittakaa tykkäyksiä. Oi, tää oli vähän cringeä on Wild Dance. Moi moi! Silti. Haluatteko nähdä? Miksi näyttää? Kun mä vedän voltti tälleen päin kamerassa. No, nyt te saatte tietää. Oh, mene pois siitä edestä jo. Okei. No, tuo mä näytän. Get out! No, mä nyt tuomin tätä videoa. Heippa!